Tervetuloa takaisin seuraamaan 2023 Tour de Ulvilaa ja seuraava osakilpailuhan pelattaa täällä Massin majalla. Tiukkaa oli ensimmäinen osakilpailu, jossa Hakullisen Mikko sitten pelasi yhden allekierroksen, joka ei kyllä missään määrin ollut kyllä hyvä. Tässä nähdään tourin kokonaistilannetta. Aika paljon on Mikolla vielä duunia, jos meinaa tuolta nousta mukaan kärkikahinoihin. Katsotaan nyt, mitä täällä Massilla sitten tapahtuu. Mennään kuuntelemaan Mikon mietteitä heti näin alkuun. Terve Mikko. Täällä on ihan mukava keli. Tuossa nyt ehti hiukan syömään kaksi omenaa ja huilaamaan ton automatkan, eli 20 minuuttia tähän näin. Tuuli on vähän noussut, mutta niin on myös lämpötila. Mä oon vähän muuttanut pelikirjaani enemmän siihen, että nyt hyökätään vielä kovempaa, koska mä pidin kuitenkin riskikynnyksen aika pienenä, että siellä se yksi heitto, mikä sitten maksoi mulle, mutta nyt täytyy lähteä siis pelaa kovaa. Että katsotaan, tosiaan tuulla aika paljon, mutta metsässä ollaan, että tarkkoja heittoja tarvitaan. Kiitos. Ja kiitos Osumadiskille tämän videon sponsoroinnista. Osumadisk on tamperelainen uusi kiekkovalmistaja, jolta on tähän mennessä tullut nämä kaksi moldia ulos. Ensimmäiseksi tuli Santa, eli kavereiden kesken puppe. Nämä on tullut kolmella eri muovilla, eli Sleek, Pure ja Pare. Kyseinen putteri toimii niin heitossa, kun sitten taas tällä Pare-muovilla toimii myös yhtä hyvin putatessa. Osuman seuraava julkaisu on midari nimeltään Pike, eli hauki. Tämä on profiililtaan suhteellisen flätti ja hyvin löytyy kyllä vakautta ja liitoa sitäkin enemmän. Me tutustumaan paremmin Osumadiskin tarinaan heidän omilla verkkosivuillaan www.osumadisk.com. Sieltä voit poistaa näitä heidän kiekkoa ja jos haluat nähdä, miten nämä lentää, niin mene katsoa mun edellistä videoista, kun mä testaan näitä. Omenoita on syöty ja hyvä lepo alla. Se on tärkeää, kun lähdetään tätä Massinmajan 9-väylästä rataa tarpomaan. Ykkösväylä, 80-metrinen par kolmonen ja alamäkeen lähdetään heittämään. Näyttää, että Mikolla siellä MX1 on kädessä, eli ylivakaa midari. Ja näyttää, että palauta ja hyvin palauttaa. Ja yleisö antaa siellä heti aplodit nää ykkösväylällä. Pieni tommonen jännä putti siihen jää 6-metrinen ja niin kuin muistetaan, että ei siellä hetki aikaa selostaakin täytyy hiljentyä katsomaan, mitä tapahtuu, niin ei siellä Lattomerelläkään tosiaan ihan kaikki uponut, mutta nyt uppoo birdie-aloitus. Heti seuraava väylä, 210 metrin par nelonen ja nyt on kyllä haastava. Tässä ei tosiaan näe sitä koria avauksella, lähetään haisereen. Oho, kattokaas mikä kiekko. Luotto on, vaikka te epäilette. Jaha, luotto on, vaikka me täällä epäillään. No pieni epäilys on siellä. Mestari Kantsin Raptori, Turhapuron Raptori on taas kädessä. Nyt lähdetäänkin päkkärillä heittää. Aika hyvän näköinen linja on ja tuuletukset tulee. No niin, mä oon oppinut sen kiekko, ei vaatinut kuin yhden heiton alku. Jaha, eli yksi heittori opettiin kiekko. No mä ajattelin, että mun on pakko näyttää mun mestarille eli Kantsille, että se ei ole siitä hänen naamastaankin, että mä kestän kyllä ne paineet. Jos joskus satuttais Kantsin kanssa samalle videolle tai jotain, niin piti näyttää, että en mä rupea panikoimaan. Et mulla on luotto niin häneen kuin mun omaankin tekemiseen. Niin kuin nähtiin, niin hyvin se lähti sitten, toi avaus. Kova luotto on mestari ja ei kuulemma jännitä, vaikka kohtaaminen tulisi toivottavasti. Mestari ja oppipoika jossain vaiheessa kohtaa. Pikkasen on väylästä tullut tänne vasempaan laitaan ja tuossa oikeassa tuo polku menee niin kuin näette, sinne täytyisi tähdätä ja sieltä nyt Mikko koittaa lähteä hakemaan jonkun näköistä hyssää. Aika tiukkaa linjaa ja johonkin oksaan vähän nappaa. En tiedä, olikohan tuo tuuletus vai oliko toi semmonen, voi hitsi ja harmi, lunta sataa taas. Kohta nähdään, millainen jatkopaikka siellä on. Ja no ei mikään mairittelevin, kori näkyy tuolla edessä. Siinä on jonkun verran vielä tavaraa kuitenkin, mitä pitäisi ohittaa. Ja aika tuommoista matalaa, vaikkei tämäkään kaveri hirveä pitkä on, niin
kykkyyn joutuu melkein menemään ja sieltä popparilla jotain pientä hysseliidetystä taidetaan lähteä hakemaan. Ottaa kyllä aika ison liidon. Tuuletus tulee, mutta jotenkin tästä kuvakulmasta näytti, että puttia jää. Ja jaha, siellä, jos ei taivaalta tuu lunta, niin puista sitä riittää. Joulu on taas se 10. takatalvi ainakin. Katsotaan nyt, miten tässä olosuhteessa sitten toi pelaaminen sujuu. Ja kyllä, vanhat selostajan silmät ei nähnyt väärin. Se on tullut sinne ihan kympiringin reunalle ja pitkää puttia nyt haetaan. Ei vaan, eikö ole pitkä tauko helpottanut yhtään, ei ole palautunut, kun ei jaksa nostaa kättä ylemmäs. Näin se siihen alarautaan sitten kolisee ja taitaa olla heti bokia luvassa. Onko legendaarinen birdillä? Ei saa aloittaa. Näin se taitaa olla ja vitosta sieltä sitten korttia. Pettymys on suuri, mikä ihan ymmärrettävää tietysti. Seuraava väylä, 70-metrinen par kolmonen. Tää heitetään loivaan ylämäkeen ja taitaa olla siellä Glass Discsin Ginger, eli inkivääri kädessä, tommonen ylivakaa väylä driveri. Siihen Mikko luottaa. Tässä nyt sitten kämmenellä aika lailla lähtee. Oliko jopa pieni antsa ja näyttääkin, että tuu, mutta pikkasen laitto antsaa herra siihen. Olisiko voinut jopa hyssissä lähteä koittaa? Joo, mä päädyin siihen Gingeriin kuitenkin. Mä ajattelin, että siinä on tarpeeksi vakautta. Mä lähdin heittää liian suoraan. Mä mietin kyllä myös tota mestari Turhapuron Raptoria, että olisi voinut pikku. Ehkä hyssissä lähtee heittää flipassoon. Mutta en valinnut. Tuolla on puskissa, täytyisi putata sisään, koska jälleen toi ei saisi kierrosta aloittaa pöydällä. Heti sieltä kostautunut. Mestari Raptori siellä oli pohdittu, mutta ei sitten valittu sitä. Ei sen vakaus olisi kyllä ainakaan tähän riittänyt, mutta aikamoinen paikka on kyllä nyt Mikolla sitten lähtee hakemaan birdiä. Yli kympissä ollaan siellä metsän siimeksessä. Ja jaha, toinen alarauta jo tähän kierrokseen. Onko oikeasti niin, että jo toinen osakilpailu ja alkaa herralla ole kunto lopussa? Tulee kyllä pitkä tuude Ulvila, jos tässä vaiheessa alkaa jo olemaan se tilanne, että käsi ei vaan nouse. Kyllä puhalluttaa ainakin siihen malliin. Ja nyt otetaan hörppy kunlaas, mitkä on taas päivän selitykset. No joo, jotenkin on vielä. Tuntuu, että pää on vielä tossa Lattomeren radassa. Oikeastaan enemmän siinä, että mä ihmettelin, että miksi Lattomeri pelattiin, koska se ei kuulu Ulvila, ja tää on kuitenkin Tour de Ulvila, niin en ihan käsitä, mutta mua on nyt vaan pakko päästää siitä irti ja jatkaa sitä hyökkäämistä. Lattomeren C1X taisi olla. Tää on 63% ja kakkosringistä ei yhtään sisään. Nyt tässä alkaa niin kuin noin putin napsu. Niin kuin, tässä on nyt pari alarautaa kolissa. Täytyy vaan nostaa, ei auta. Tasoa ja puttia. Näin se on, että selitykset kyllä sika aina keksii. Seuraava väylä, 75 metriä ja lähdetään taas kämmentä koittamaan, mutta kippaa pikkasen liikaa yli. Mä tarttusin vielä tuohon herra Hakulisen selitykseen tosta, että ihmettelee siellä, että miksi sitä Lattomereen nyt sitten pelattiin, kun se ei Ulvilaan kuulu. Ja näköjään se on vieläkin mielessä, kun vieläkin pohditaan, että olisiko se sittenkin ollut joku vakaampi tai jopa päkkäri. Mutta no, ne voi olla tollaisia pieniä asioita, mitkä jää sinne mieleen vaivaamaan, mutta kyllä nyt täytyy Lattomeren lavatanssit unohtaa ja lähteä keskittyä tähän osakilpailuun. Ja aika lailla samanlainen paikka kuin edellisellä väylällä, mutta nyt ei pääse edes puttaan, joutuu tämmöistä kämmenneppiä yrittää ja noniin. Tähän nyt sanos. Jos tuossa äsken hän sanoi haastattelussa, puhui noista puttiprosessista, niin ei ne nyt tässä ainakaan kovinkaan voi parantua tällä tekemisellä. Puhallus on kova. No, siinä nyt tommonen vitosen putti suurin piirtein. Tää pitäisi upottaa helposti.
No se menee ihan sinne sweet spottiin, mutta ei ole tyytyväinen, eikä tietenkään voi olla. Väylä 5, tasan 100-metrinen par 3 on kyseessä ja siellä nyt, tää on väylä, mihin se saattaa se tuuli vaikuttaa ja niin kuin näkyy, niin aika kovaa vastatuulta. Siellä taisi olla hunaja kädessä, mutta Mikko käy siellä vaihtamassa vakaampaa vanhaan dessuun. Sen verran tuulee vastaan ja kyllä siellä puista taas lumet tulee ja joo, pää pyörii. Älä pyörittele sitä päätäs vaan lähde heittämään. Kyllä nää pitäisi olla 15 vuoden uran jälkeen jo tiedossa, että miten heitetään. Kauhea airbounce lähtee sieltä ja kiekko vaan kääntää oikealle. Olisi täytynyt olla vakaampi kiekko. Vieläkin ihmetellään. No, se on vasta tuuli. Ei auta, kun hankkii sitten vakaampia kiekkoja backiin. No, eipä tää nyt välttämättä vaikein paikka, mutta ei myöskään kivoin. Kori siellä edessä näkyy. Siitä on noin 40 metriä matkaa ja popparia. Siellä taas valitaan lähärikiekoksi tähän nyt vaan siihen lähellä ja pari korttia ja ei muuta kuin etiäpäin. Mutta kyllä ne pöydit nyt tuntuu olevan hakullisella tiukassa. Niin oli Lattomerällä, niin tuntuu olevan täälläkin. Aika tommonen löysäranneheitto sieltä lähtee ja kyllä jää nyt pitkä putti myös siihen paariinkin. En tiedä, mitä pitäisi nyt tehdä? Pitäisikö ottaa taas pieni puidehalaushetki vai mikä tämän pelin saisi kulkemaan? Katsotaan nyt. Toivottavasti nyt saa tänne supotettua sisään. No se on laskeutuva lehti sinne korin pohjalle. Jälleen tiukat puhallukset. Mutta paar tuloksessa ollaan, kun ollaan saavuttu tähän puolimatkan crowiin. Ja mennään nyt kuuntelemaan, mitä siellä keksitte taas. En mä tiedä, että onko mä sit niinku jotenkin syönyt väärin tai hoffarilla treenannut väärin tai en ole treenannut ollenkaan. Mut joku tässä nyt vähän mättää, että ei niitä pöydää vaan sit niinku tuu. Voi olla, että frisbeegolf on sit kuitenkin vielä enemmän kesälaji, mut mun mielestä nää talvitourit on ihan kivoja. Harmi vaan, että näin vähän osallistuin, mutta toisaalta mä uskon, että mä pääsen rahasijoille tässä näin, mut Evenis ollaan, yksi poki, yksi pöydi ja ne on sieltä yksi kakkos väylä. Nyt täytyisi jotain niinku keksiä, tässä on vielä 4 väylää jäljellä. Pelasin siellä Lattomerellä se yhden alle, niin kyllä nyt täytyisi vähintään se, koska niin kuin mä siellä jo sanoin, niin kaikki täytyisi vähän edes alle pelata, niin tässä voisi niinku voittaa. Mut lähdetään katsoa, seuraavaksi on taas ylämäkeen heittämistä ja se ei ole mitenkään mun vahvuus. Mä oikein tiedän, mikä mun vahvuus sitten toisaalta. Selostaminen varmaan. Takaisin studioon. Kiitos vaan. Ja kyllä se ainakin toi selitysten keksiminen on herran vahvuuksia. Seuraava väylä 74 metrinä par 3 ja ylämäkeen tosiaan, niin kuin Mikko siellä sanoi. Selkeätä parannusta täytyisi nyt saada. Siellä valitaan Cliffan teistikiekko. Eli alivakaata midaria. Lähteekö vähän liian aikaisin sukeltamaan sinne? Kyllä, hieman yli 10 putti jää tähänkin, mutta jos Mikko sanoi, että siellä Lattomerellä kakkosringistä ei yksikään uponnut, niin nyt alkaisi olla kyllä korkea aika upottaa myös sieltä kakkosringistä. Ja niin kuin herra siellä ihmetteli myös sitä, että onko frisbeegolf sitten kuitenkin kesälaji, niin en mä nyt tiedä, siellä aurinko paistaa, ihan nätioloinen keli, niin onko siellä nyt sitten väliä, onko siellä vähän lunta maassa? Ei pitäisi haitata. Pitkä on valmistautuminen ja joko nyt, ei. Yläpantaa. On pienestä kiinni nyt, että se alkaisi osumaan sinne laitteeseen, mutta jälleen kerran joutuu paariin tyytymään ja ei päästä vieläkään siihen alle tulokseen. Kyllä kohta alkaa kärki karkaamaan, jos ei sitä tulosta ala tulla. Seuraava väylä on kyllä vaikea. 120 metrinen par 3 ja se on pikkasen ylämäkeen tonne heitetään. Kyllä nyt saisi olla unelmaheitto, että Mikko olisi edes puttipaikalla, koska ei mitenkään ole se iso lapasin pelaaja. Aika hyvän linjan saa hunajalla tommonen pieni antsa, joka sieltä palauttaa ja yleisö antaa kyllä uploadit. Ei olla montaa näin hyvää drivea kyllä Mikolta tässä nähty ja
Siihen jää kyllä yli 20 putti, mutta pääsee yrittämään. Tämä on kyllä ehdoton bonus birdie kyllä Mikolle, kun ei tosiaan iso lapasena pelaajana tunneta. Mutta katsotaan nyt, joko nyt uppois. Hyvän näköinen hyppyputti ja korin tolppaa se siellä kilahtaa. Tässä tosiaan vielä korotettu kori, mikä tuo omaa haastettaa. Ja hunajalle siellä annetaan isot peukut ja ihan syystä. Mutta näin se on, että paari sieltä käydään nostamassa ja kaksi väylää olisi jäljellä. Kyllä nyt täytyisi sitä birdia alkaa napsimaan. Napsimaan kyllä ja näyttääkö siltä, että matka käy kohti grillipaikkaa? Onko nyt joku makkaranpaistohetki vai onko tää taas jotain poppaskonstia, mitä sieltä Hakulisen kikkakirjasta löytyy? Sinne herra menee istumaan. Mennään kuuntelemaan. Tää on tämmöstä äskeiselläkin väylällä ihan yksi mun parhaista driveista pitkään aikaa. Mutta ei sit... Mä en tiedä, mitä siinä tapahtui. Siinä on jotain. Tää on mulle henkisesti aika vaikeeta väliltä. Mutta onneksi täällä on tämmösiä nuotiopaikkoja. Tää kyllä lämmin, harmi, ettei tullut makkaraa mukaan. Mutta tää on pitkä kisa. Tää on semmoista tunteiden vuodesta rataa. Niinku frisbeegolf yleensä on. Ja... Anteeksi. Täytyy vaan kerätä itse. Tässä on vielä puolet radoista jäljellä. Tätäkin vielä pari väylää. Kyllä tästä lähtee. Onpa lämmin. Jos mä tässä vähän lämmittelen näitä mun poppareita. Noniin, lopetettiin sekin tunteellinen haastattelu sitten tosi keveämieliseen huumoriin, mikä ei yllättänyt. Mutta näköjään alkaa mennä ihon alle, koska siellä on muutama kyyneli kyllä näytti vierähtävä. Katsotaas nyt tää seuraava väylä sitten. 105 metrinä alamäki väylä. Tää on kyllä nätti paikka liidettää kiekkoa. Näyttää siellä MD3 Mikko valitseman. Nyt on hyvä linja. Palauttaako? Ja kädet nousee pystyyn, mutta se ei kyllä kaukaa. Se ei kyllä kaukaa mene mukista ja siellä jo sykettä aletaan mittailemaan. Oho, siinä olisi ollut kyllä kova käännös. Pikkukyyneleet olisi vuodatettu ja sen jälkeen heti holaripönttöön. Ei se kyllä kaukaa mennyt. Sieltä ylhäältä kiekko on tullut ja ihan siitä korin linjasta. Pikkasen liian pitkä heitto. Se on ihan linjasta tullut. Oi voi, no joskus vielä. Pöydikortti. No niin, ei tarvii enää selostaa, kun Mikko siellä heittää läpät. Linjasta tosiaan tullut. Päästäänkö alle? Tästä vieläkin. No vieläkin jännittää, että päästäänkö alle. Totta kai yksi väylä jäljellä. Mutta nyt pöydikortti ja... Jaha. Tähän tästä täytyisikö mennä tikkaat antamaan herralle? Kato, taikuri. No kyllä mun on pakko myöntää, että kyllä siinä muutama lyönti jäi sydämestä välistä, koska kyllä se niin lähetään. Niin kuin näitte, niin se oli ihan suoraan korin takana. Pikkasen ennemmin kanssa feidannut, se oli ollut kuvissa. Ja mitkä fiilikset viimeinen väylä tulossa? Ihan jees, se on kyllä aika pitkä siinä heittää niin tosi tossen, no ei se jyrkkää, mutta jyrkähkö ylämäkiä. Mut nyt mä pääsin yksi alle, että jos sais sen pidetty, mä olisin tyytyväinen. Katsotaan. Joo, viimeinen väylä, 102 metrinen par kolmonen tosiaan ylämäkeen heitetään. Kyllä tohonkin saa kaikki paukut niin sanotusti avaukseen antaa. Ja näköjään meillä on käynyt täällä kuvaajalla joku fipa. Onko kuvaajat ollut nukkumassa, kun on tästä puuttu nyt toi avausdrive, mutta se on jäänyt kyllä hyvinkin kauas, todella kauas. Eli aika pitkää puttia, puhutaan jo yli 30 metristä, mutta kyllä sitä sankari lähtee koittamaan sieltä. Toivottavasti nyt ei tule mitään gripparia. No yllättävän hyvä. Vähän liian aikaisin laskee. Ja näin se näyttää, että Mikko tulee sitten päättämään kierroksensa par tulokseen. Ja maali häämöttää vai otetaanko vielä 5 kilometrin lenkki? Ehkä nyt mennään kohti sitä maalia. Sen verran puuskuttaa kaveri siellä. Näin. Toinen. Osakilpailu päättyy myöskin -1 kierroksi, eli yhteistulos -2 Mikolla näin puolessa välissä. Mennään kuuntelemaan niitä kuuluisia selityksiä.
No mun on pakko sanoa, että kyllä mä yritin antaa kaikkeni ja ottaa sitä riskiä enemmän. Puttiprossa taisi vähän nousta, olisiko ollut 75, mitä tuossa yleisö huusi, että parempaan suuntaan. Ja kyllä siltä tuntui ihan hyvin, ja toi viimeinenkin runi tossa, pari tommoista vähän yli 20. Ihan hyvin, vähän täytyisi saada voimaa, mutta alkaa löytyä toi putti. Sama yksi alle kuin Lattomeri, eli yhteistuloksi sitten -2. Nyt olisi vielä 2 rataa jäljellä. Onneksi tässä on sillä lailla kilpailun järjestää ajatellut, että radat ehkä vähän vielä helpottuu tästä, että pääsee niinku sellainen laskettelee loppuun. En tiedä, silti alkaa hapottaa kyllä tää lumi. Et kisan järjestäjille seuraavaksi semmonen, että jos nyt joku kola mukaan tai muuta, että se olisi vähän täällä. Mut kiitos jälleen faneille. Sori, että mä petin teet taas. Ei yhtään highlight-puttia sisään, mut meillä on vielä 2 rataa jäljellä tätä Tour de Ulvilaa. Ja kyllä mä lupaan, että joku niinku maittava saadaan. Olihan tossa toi 8-väylän holarihaku lähellä, mut vähän liian pitkäksi. Mut kyllä mä lupaan fanit, että ei taitu jäämään tähän. Nyt on seuraava siirtymä, noin 15 minuuttia ajomatkaa. Eli kyllä tässä kerkee ihan hyvin lepää ja palautuu. Mä uskon, että se 15 minuuttia on mulla niinku täydellinen aika. Siinä on joku protskujuoma naama ja ehkä yksi leipä. Sit mennään. Ja nyt me lähdetään kuitenkin seuraavaksi kohti sitä Ulvilan legendaarisinta ensimmäistä frisbeegolf-rataa, mikä on 2005 perustettu. Ja siellä on muun muassa mun frisbee-ura lähtenyt käyntiin. Eli mun vähän semmoista kotiradan tuntuu. Katsotaan siellä. Hei, kiitos kaikille. Takas studio. Kiitoksia. Näin se pieni palautuminen ja sitten ei muuta kuin hyökkäys kohti Ulvilan legendaarista frisbeegolf-rataa. Tässä nähdään lopputulokset tosiaan -1, yhteistulokset -2. Ja ei muuta kuin kiitoksia seurasta. Nähdään sitten Ulvilan frisbeegolf-radalla.